sieltä tulee taas seuraavat juoksijat maaliviivan yli. Hyvin tsempattu. One second in the 14K for ladies. Juha Oinonen mies maaliin 1:12.34. Äskettä maalin Tuukka Tuuli 1:13.46. Antero Ignatius tässä maaliin 1:14.48. Hyvä, hyvä, lappukiri, lappukiri.
Salla Hakala 1.15.08, Antti Kivioja 1.15.11, Sini Halme 1.15.14. Salla kolmanneksi tuossa naisten 14 kilometrin juoksussa ja Sini neljäs. Ja Petri Kairala myös maaliin 1.15.25. Juoksijoita kohti maaliviivaa. Kuten se ryhtyvää Bekant Mandas on Tommi Moll. Vielä tsemppaa Sverre. En 16.43, 1.16.43. Sverre Slotten, Espoji. Derek Lynn, 1.16.55, 1.16.55. Ja sieltä lisää juoksijoita maaliviivan yli, hyvin tsempattu. Satu Ogren, 1.7.
niin, tässä myös joukkuekisassa saadaan viesti juoksijat maaliin. ATM:n joukkueen voittaa tämän iltaviestin ajalla 1.20.12. Alko välimaa Taneli Hirvola ja Mikko Maali. Loistavasti tsempattu. Tässä kuuluttaja kävi vähän laittaa lisää vaatteita. Täällä on kylmää seista paikalla, kun ei pääse juoksemaan. Siellä kovasti vaikuttaisi siltä myös, että naisten puolikkaan voittaja on tulossa kohti maalia. Katsotaan nyt, kuinka käy tässä näin. Saadaan vielä tulos monitoriin. Pikkasen viivellä, tässä on niin paljon radioliikennettä ja teleliikennettä, että näköjään tässä väliaikojen tai loppuaikojen päivittyminen kestää pikkasen. Ei, se oli kyllä Brittelen Lindman, tässä ainakin näyttäisi olevan 14 km 12137. Jana Öhman 12141. Luka Latini 12146. Kati Luukkonen 12152. Maaliin 1.22.17. 10 tänään 14 kilometrin naisten sarjassa. Merja Sireen 1.22.36. Merja Sirien tässä 12236 ja Marika Heikkilä 12252. Todellakin numerolla 366 pitäisi kyllä olla puolikkaan voittaja näin ollen naisten osalta nopeampi kuin muut, eli täytyy saada tuo loppuaika.